Kenellä on Raamattu mukana? Jos nostas pystyyn se. No niin, nostan seisomaan samalla. Sitten voit sanoa mun perässä, tämä on minun Raamattuni. Tämä on Jumalan sana. Tämän varaan minä rakennan elämäni. Silloin minä onnistun ja menestyn. Kiitos Isä sanastasi. Amen. Istukaa, olkaa hyvät. Halleluja. Kyllä Jumala on sitten hyvä Jumala. Amen. Annetaanko aplodit Jeesukselle? Joo. Amen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Matteuksen evankeliumin 8. luvussa, se on yksi mun oikein tämmöinen lempiluku Raamatussa, niin siellä kerrotaan jakeessa 2. Katso, tuli pitalinen mies, kumartui maahan hänen eteensä ja sanoi, Herra, jos tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Niin hän ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon. Sanota yhdessä, minä tahdon. Minä tahdon. Puhdistu ja kohta hän puhdistui pitalistaan. Amen. On paljon ihmisiä, jotka eivät tiedä, mikä on Jumalan tahto. Ja me voimme löytää Jumalan tahdon Jumalan sanasta. Tämä spitalinen mies oli varmasti tällainen, että hän tiesi, että Herra voisi auttaa häntä, Herra voisi parantaa hänet, mutta hän oli jostain syystä epävarma, tahtoisiko Herra parantaa, kohdata, auttaa juuri häntä. Ehkä hän ajatteli, että en ole sen arvoinen, olen epäonnistunut ihminen, olen tehnyt sitä ja tätä, en ansaitse, että Herra minua auttaisi. Mutta tiedätkö, meidän ei tarvitse ansaita Jumalan rakkautta ja Jumalan armoa. Amen. Meidän ei tarvitse ansaita sitä, että Jumala on hyvä Jumala. On olemassa elämän realiteetteja, että me kaikki joudumme täällä kohtaamaan erilaisia vaikeuksia, ongelmia, haasteita. Se johtuu siitä, että vaikka perkele on voitettu ja riisuttu kaikista aseista, niin se ei vielä ole kahleissa helvetissä, vaan vapaalla jalalla meidän keskuudessamme odottamassa tuomion lopullista täytäntöönpanoa. Siksi Pietari neuvoo meitä ja sanoo, että vastustakaa häntä lujasti, sanotaan yhdessä lujasti, lujasti uskossa, niin se teistä pakenee. Amen. Niin tästä syystä me joudumme elämässä erilaisiin haasteisiin. Ja silloin meitä auttaa se, jos olemme tehneet niin kuin Jeesus neuvoi, niin kuin edellisellä raamattotunnilla jo viittasin, jos olemme rakentaneet elämän kalliolle. Ja se kallio on Jumalan sana. Amen. Kallio on Kristus, sanoo korinttolaiskirje. Eli jos ja kun me rakennamme elämämme Jumalan sanan varaan, niin vaikka sitten tulee niitä erilaisia haasteita, niin me voitamme ne, hallelujaa. Ne eivät kaada meitä, vaan me selviämme niistä ja tavalla tai toisella, niin me voitamme ne elämän haasteet ja käymme ikään kuin niiden läpi, hallelujaa. Niin Jeesus vastasi tälle miehelle, minä tahdon puhdistu. Miksi hän vastasi näin? Miksi hän ei sanonut vaikka, että mene nyt ensin vaikka raamattukouluun ja tutki kirjoituksia. Siihen aikaan oli vanhan liiton kirjoitukset käynnissä ja tee sitä ja tee tätä. Hän sanoi, minä tahdon. Sanotaan se vielä yhdessä. Minä tahdon. Hän sanoi näin, koska
Itse asiassa hän ei voinut sanoa mitään muuta. Koska hebrealaiskirjan kirjoittaja sanoi, että Jeesus sanoo siellä, että minä tulen tekemään isän tahdon. Amen. Isän tahto oli parantaa, on parantaa. Nyt Raamattu sanoo, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kaikkea sitä, mitä hän teki eilen, niin sitä samaa hän tekee tänä päivänä täällä meidän keskellämme. Kaikki valtias ei ole eri persona Pakistanissa tai Intiassa tai Afrikassa tai Amerikassa kuin mitä hän on täällä Suomessa meidän keskellämme. Usein ihmiset sanovat näin, että mikähän siinä on, että siellä Intiassa ja Papua-Uudella-Ginealla ja Merten saarilla ja Filippiineillä, niin siellä tapahtuu niitä ihmeitä, mutta täällä ei tapahdu. Niin mikähän siinä on? No siinä on juuri se väärä suun tunnustus. Jos se semmoinen asenne, mihin Juha tässä viittasi, että täällä ei tapahdu, koska Raamattu sanoi, että tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Amen. Mutta hyvä asia on se, että me voimme ojentautua uskossa ja me voimme uudistua mieleltämme. Ja tämä ilta on todellakin sinun iltasi. Amen. Sanoppa naapurille, että tämä on ihmeiden ilta. Halleluja. Täällä on ihmeiden ilmapiiri. Halleluja. Koska Herra on täällä, Pyhä Henki on täällä, meidän kanssamme, meidän päällämme, halleluja. Kiitos Jumalalle. Niin Jeesus ei voinut sanoa mitään muuta kuin minä tahdon, ja niin tapahtui, että hänestä lähti voima, joka paransi tämän spitaalisen. Sama luku kertoo sitten vielä, että illan tultua tuotiin hänen tykönsä monta riivattua, hän ajoi henget ulos sanalla, ja kaikki sairaat hän paransi. Sanotaan se yhdessä. Kaikki sairaat hän paransi. Vielä. Kaikki sairaat hän paransi. Amen. Kiitos Jumalalle lääketieteistä, lääkäreistä. Niitä näyttää olevan paikalla täälläkin tänä iltana useampia. Kiitos sairaanhoitajista. Kiitos kaikista lääketieteestä ja tällaisesta inhimillisestä, tieteellisestä avusta, jonka varmasti Jumala on eräänlaisena kädenojennuksena ojentanut ja antanut ihmiskunnalle. Mutta on monia asioita, missä he vaikka tahtoisivat, niin eivät voi kaikkia sairauksia parantaa, mutta Jumala voi. Halleluja. Sanotaan yhdessä, Jumala voi. Jumala voi. Ja minä olen sitä mieltä, että on hyvä ottaa apua vastaan, mistä sitä saa. Ja sillä tavalla, ja on hyvä ottaa apua vastaan myöskin Jumalalta. Jumala on kaikki valtias, kaikki voipa. Ja Jumala ei vain voi, vaan Jumala tahtoo auttaa sinua. Amen. Muistan erään tilaisuuden. Itse asiassa se oli minun elämäni ensimmäinen kokoussarja, jonka edesmennyt pastori Ruotsissa Arvid Böhm järjesti minulle, ja yksi tilaisuus oli sitten Gislaveessa Etelä-Ruotsissa. Ja kun ajelin sieltä kotiin päin, niin matkalla jossain Jönköpingin moottorientien kohdalla, niin Herra koputti minun vasempaan olkapäähän. Ja hän sanoi, että huomasitko, mitä tapahtui tänä iltana. Ja siinä tilaisuudessa nimittäin kaikki sairaat, ketkä oli paikalla, niin parantuivat. Ensimmäisenä eräs lähes täysin sokea vanha mies ja niin edelleen. Ja sitten Herra sanoi, että tulee sellainen aika, että kaikki sairaat, jotka tulevat kokoukseen, niin ne parantuvat. Ja usko tai älä, niin olen jo saanut muutaman sellaisen tilaisuuden pitää. Halleluja. Ja uskon, että me tulemme sellaiseen aikaan, että ei vain sairaat parannu. No nyt kun me puhumme sairaiden parantumisesta, niin älä nyt ajattele niin, että me emme tietäisi, että pelastus on se kaikkein tärkein asia. Kyllä me tiedämme sen, mutta nyt tänä iltana me puhumme parantumisesta. Niin tulee sellainen aika, ja on tullut jo, että ihmiset saavat jäseniä, käsiä,
jalkoja, jalkateriä, sormia, munuaisia, sisäelimiä, mitä he tarvitsevat, sillä Jumala luo uutta. Rammat ja raihnaiset niin kuin paranevat. Jumala on todella hyvä. Muistan erään iltatilaisuuden Pakistanissa. Juha oli siinä mukana ja oli joitakin muitakin tiimiläisiä. Ja sitten yleensä semmoisessa suuressa kokouksessa niin ei ole mitään mahdollisuutta rukoilla henkilökohtaisesti ihmisten puolesta, koska ihmisiä on niin paljon. Eikä se ole tarpeellistakaan. Mutta sitten halusin antaa tälle ryhmälle niin kuin mahdollisuuden, miten sen sanoisi, niin kuin maistaa, miltä se tuntuu, kun rukoilee ja sairaat paranevat sen voitelun alla, mikä siinä palvelustehtävässäni oli tai on. Niin sitten Juhakin meni rukoilemaan ja se ei sille kauhean hyvä valaistus ole, niin kuin meillä täällä länsimaissa, niin hänen kohdallaan oli mies, jolla ei ollut toista silmää. Ja Juha rukoilee uskossa ja sitten hän alkaa testaamaan, kun kaveri saa silmän, että näkeekö sillä kanssa. Ja en tiedä, oliko 2 vai 3 sormea pystyssä ja kysyy, että how many fingers, kuinka monta sormea. Ja arvas, mitä silloin tapahtui. Just silloin katkesi meidän generaattori. Ja tuli ihan pimeätä. Niin se kaveri, jolla ei ollut toista silmää ja näki vaan toisella, niin varmaan ajatteli, että nyt meni toisestakin näkö. No, me kyllä saatiin sitten generaattori toimimaan vähän ajan päästä, mutta se ei ollut se pointti, vaan se pointti oli se, että Jumala tulee tekemään luovia ihmeitä. Lisääntymisihmeitä, muuttumisihmeitä. Halleluja. Kaikenlaisia ihmeitä, mitä me tarvitsemme, sillä Jumala on yliluonnollinen ihmeiden Jumala. Halleluja. Kerran Jumala käski mun pitää tilaisuutta Salossa ja siellä oli aika kivasti väkeä, vähän enemmän kuin tässä tänä iltana. Oli isompi salikin ja sitten kokouksen lopussa laskin uhria ja se oli 103 euroa. Se ei riittänyt minun kuluihin, mainokseen ja salin vuokraa ja papinkin täytyy elää, että ihan pyhällä hengellä ei elä niin sanotusti. Niin sitten kaadoin sen siihen pöydälle ja laskin pariin kertaan ja laitoin takaisin uhrikoppaan ja sen plastikkipussiin ja pussin kiinni ja sen laukkuun ja otin oman laukkuni ja laitoin ne auton perään ja lähdin ajelemaan Turkuun ja nurisin Jumalalle, että minähän en tänne enää ikinä tule. Onhan niitä muitakin paikkoja, mihin minä voin mennä, että kyllä ne huutaa raikuvasti hallelujaa ja aamen, mutta ei tämä nyt vetele tälleen. Sitten Jumala ojensi minua ja sanoi, että mutta minä käskin sinun mennä sinne. Ja minun täytyi tehdä parannus ja pyytää Jumalalta anteeksi se väärä mielenlaatu, mikä minulla oli. Ja kun me teemme evankeliumin työtä, niin emme me tee sitä rahasta. Emme me tee sitä rikastuaksemme, vaikka rahaa tarvitaan lähetystyöhön ja seurakuntatyöhön ja evankeliumin työhön. Se motiivi on jotain ihan muuta. Ja kun minä sitten tulin kotiin ja minulla on semmoinen tapa, että jos ne on niitä omia kokouksia, niin sitten teen tietenkin virallisen kuitin ja vien sen kirjanpitoon. Ja kaadoin sen sitten keittiön pöydälle ja aloin laskemaan sitä vielä uudestaan. Uskottaja elämä on hyvä matematiikassa. Niin rahat alkoi lisääntyä. Ja siinä olikin 403 euroa. Ja kun rahat lisääntyivät siinä laskiessa, niin minulta pysähtyi niin kuin verisuonissa, että mitäs tämä nyt on. Yhden virheen tein siinä, että olisi vielä pitänyt laskea muutama kerran lisää. Ei ahneudessa, vaan että se olisi lisääntynyt niin kuin, että tarpeet olisi tullut täytettyä. Mutta tämä vain esimerkkinä, että Jumala voi lisätä kaikkea. Kaikkea, mitä meillä on, niin hän voi lisääntyä. Ehkä joku toinenkin on kokenut tällaisia ihmeitä, että niin, Jumala on ihmeiden Jumala. Viisaus, ilmestys ja neuvot ovat Jumalan. Halleluja.
yliluonnollinen Jumala, halleluja. Efesolaiskirjeessä neuvotaan meitä, että me rukoilisimme, että saisimme ilmestyksen henkeä Jumalan tuntemiseksi. Ja kun me tunnemme Jumalan, mitä paremmin opimme tuntemaan Jumalaa, meillä voi olla paljon tietoa Raamatusta, Jumalasta, mutta on aivan eri asia tuntea hänet. Aivan niin kuin me voimme nyt tietää näistä presidenttiehdokkaista jotain, mutta on aivan eri asia tuntea henkilökohtaisesti. Niin Jumalan tunteminen todella vie meitä niin kuin hengellisesti syviin vesiin. Ja niin kuin olen usein sanonut, että voi olla yksi ongelma, kaksi ongelmaa, monta ongelmaa, mutta ei koskaan sellaista ongelmaa, etteikö Jumalalla olisi siihen ratkaisua. Kerran kauan sitten minä olin pienen seurakunnan pastori. Ja omasta mielestä olimme tehneet vain sitä, mitä Jumala käski meidän tehdä. Lähetysmatkoja ja evankelioimismatkoja kotisuomessa ja ulkomailla ja iso pino laskuja oli kertynyt. Sitten rukoiltiin, että hupsista, milläs nämä nyt sitten maksetaan, ja näytti vähän silleen, että seurakunta ja me emme tästä selviä millään tavalla. Ja rukoiltiin ja jotkut paastosia. Ja niin tapahtui, että Jumala antoi yliluonnollista viisautta. Ja hän sanoi, että kun tulee sunnuntai, niin pidät ihan normaalisti saarnan ja suuremmitta puheita, ihan normaalisti uhria. Ja sitten otat kaikki seurakunnan laskut ja laitat sinne edessä olevalle pöydälle tai pöydille ne, ja sanot ihmisille, että ne saa tulla katsomaan, mitä laskuja on, mistä niin kun kulut muodostuu, ja saa ottaa yhden tai kaikki, tai saa vaan katsoa ja siunata, että mitään niin kun velvollisuutta ei ole millään tavalla osallistua. Ja kun Jumala puhui minulle tätä, niin minä ajattelin, että eihän tällaista voi tehdä. Ei kukaan ole koskaan tehnyt tällaista, että ensin ottaa uhrin ja sitten myö vielä laskut. Niin eihän tämmöistä voi tehdä. Eikä sitä löydy Raamatusta. Tiedätkö, kaikkea sitä, mitä Jumala käskee meidän tehdä, ei välttämättä löydy Raamatusta, mutta Jumala ei koskaan käske meidän tehdä mitään sellaista, mikä sotii Jumalan sanaa vastaan. No niin, ensinnäkin se uhri, minkä me keräsimme, niin se oli siihen mennessä kaikkien aikojen suurin uhri, mitä ikinä olimme ottaneet, mutta en minä sitä tiennyt ennen kuin vasta tilaisuuden jälkeen. Ja sillä me olisimme maksaneet kaikki laskut. Sitten minä tein niin kuin Jumala käski minun tehdä ja tietenkin ajattelin, että mitähän seurakunta tähän sanoo, mutta ajattelin, että on se vaan toteltava enemmän Jumalaa kuin ihmisiä, että jos joku loukkaantuu, niin sitten loukkaantuu. No niin kävi, että ihmiset tuli katsomaan ja kuinkas ollakaan, jo yksi ja toinen koki, että minäpä otan tämän ja hoidan tämän ja lopulta oli niin, että siinä oli yksi lasku jäljellä ja kaksi sisarta, jotka alkoivat riitelemään, että kumpi saa maksaa. Ja minun täytyi puuttua siihen ja sanoa, että tehdäänkö sovinto, että maksatte tämän puoliksi. Niin tämä vain, että Jumalalla on viisaus ratkaista, että sinä pääset mistä tahansa ongelmasta, missä kamppailet tänä iltana. Onpa se fyysinen, taloudellinen, ihmissuhdeasia, mikä tahansa, Jumala on yliluonnollinen Jumala. Ja kun sinä tulet Jeesuksen luokse sinun ongelmasi kanssa, niin hän sanoo, minä tahdon. Halleluja. Minä tahdon, koska hän rakastaa sinua. Maailmassa ei ole ketään, ketä Jumala rakastaa enemmän kuin sinua. Amen. Semmoinen lellilapsi sinä olet. Vau. Wow. Ei ketään, ketä Jumala rakastaa enemmän. Halleluja. Se, että meillä on joskus ongelmia tai haasteita, niin ei se sitä tarkoita, että Jumala on päiväunilla tai unohtanut meidät. Aika usein niin me olemme itse aiheuttaneet niitä ongelmia tai toiset ihmiset ovat aiheuttaneet niitä, mutta joka tapauksessa niin kuin Herra on myrskyn tyynnyttäjä. Amen.
On kahdenlaisia myrskyjä. On niitä, joita me itse autamme tai itse aiheutamme tottelemattomuutemme tähden. Ja sitten on niitä myrskyjä, mitä perkele tuo meidän elämäämme. Niin kuin Joonalle tuli Herran sana, että nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin, ja saarnaa sitä vastaan. Mutta Joona koki, että tämä menee överiksi, ei kukaan usko siellä minun puhettani ja suuri kaupunki, ja ei, tämä juttu ei nyt sovi minulle. Että jos Jumala olisi antanut niin kuin positiivisen sanoman, mutta että mennä saarnaamaan sitä vastaan, ei kiva juttu. Ei olisi kiva juttu, että Herra lähettää sinut vaikka Helsinkiin tai Turkuun saarnaamaan torille, että tuho tulee 40 päivää ja Turku hävitetään. Niin kyllä siinä miettisi kaksi kertaa, että kuka lähtee. Ainakaan äänentoistolaitteita ei otettaisi mukaan. Niin Joona ei lähtenyt, vaan hän pakeni mahdollisimman kauas, mitä pystyi. Ja sen seurauksena Raamattu sanoo, että Jumalan kädestä tuli se myrsky sinne. Ja toisetkin joutuivat siihen myrskyyn sen tähden, että Joona oli tottelematon. Kysypä naapurilta, että oletko sinä tottelematon. Välillä on hyvä tutkia itseämme, että olemmeko siinä paikassa, mihin Jumala on käskenyt meitä, vai olemmeko karkuteillä? No niin, jos olet karkuteillä, niin sinulla ei ole muuta mahdollisuutta kuin tehdä parannus. Ja parempi tehdä se ennen kuin kaverit heittää sun veneen yli sinne mereen, niin kuin Joonalle kävi. Ja Jumala sitten armossaan lähetti sen suuren kalan, joka niin kuin nielaisi Joonan, ja siellä Joona varmasti piti elämänsä palavimman rukouskokouksen, ja niin kuin Raamatussa kerrotaan, ja rukoili Jumalaa, ja Jumala vielä suuressa armossa kuuli Joonaa. Että jos olet siellä kalan vatsossa niin sanotusti, näin kuvakielellä sanottu, niin huuda Herran puoleen niin paljon kuin ääntä kurkusta lähtee. Jeesus oli hiljainen ja nöyrä, mutta hän oli sitä sydämeltä. Muuten sanotaan, että hän palveli Jumalaa väkevillä huudoilla ja rukouksilla. Amen. Halleluja. No ei Jumala tietenkään kuule meitä sen perusteella, että kuinka paljon meistä lähtee ääntä, mutta ei haittaa, vaikka huutaa Jumalalle. Amen. Halleluja. Niin kun sitten Joona pääsi sieltä kalanvatsasta, niin ei asia ollut sillä selvä, vaan heti kun hän on kuivalla maalla, niin Jumala puuttuu asiaan ja sanoi, että Joona, nouse ja mene Niiniveen. Saarnaa se sana, minkä minä olen sinulle antanut. Saarnaa Niiniveen kaupungin asukkaita vastaan. Amen. No sitten on toinen myrsky. Raamatussa esimerkkinä, kun Jeesus oli opetuslasten kanssa siellä Genesaretin järvellä, missä Pietarikin käveli Jeesuksen kanssa veden päällä, niin kuin kuulimme, niin opetuslapset sanoivat, että Herra, auta meitä, me hukumme. Ja niin Jeesus herää ja hän nousee venheessä, ja mitä hän tekee? Hän nuhtelee myrskyä ja tuli aivan tyve. Jos se myrsky olisi tullut Jumalan kädestä, ei olisi ollut mitään mahdollisuutta, että Jeesus olisi nostanut kätensä Jumalaa vastaan. Eihän. Sillä hän tuli tekemään kaikessa isän tahdon. Tässä tapauksessa tämä fyysinen myrsky siellä Genesaretin järvellä, niin se oli vihollisesta, joka halusi pelotella ja hukuttaa nämä kokeneet kalastajat. Onneksi Jeesus oli venheessä mukana. Ja kiitos Jumalalle, kun me olemme antaneet elämämme Jeesukselle, niin Jeesus on meidän veneessämme. Halleluja. Ja jos perkele tuo myrskyjä sinun elämääsi, niin me voimme kääntyä Herran puoleen. Kristus meissä. Me voimme itsekin ottaa auktoriteetin, mikä meillä on. Niin kuin Luukas 10 ja 19, Jeesus sanoi, että minä olen antanut. Sanotaan se yhdessä. Minä olen antanut. Teille vallan tallata käärmeitä, skorpioneja, kaikkea vihollisen valtaa ja voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava.
Huomaa, hän ei sanonut, että minä tulen antamaan, tulen ehkä antamaan, vaan hän sanoi, että minä olen antanut. Halleluja. Nyt on vaan kysymys siitä, että meidän pitää niin kuin käyttää sitä valta-asemaa. Aina kun minun on pyrkinyt tulla tai tullut joku flunssa tai jotain fyysisiä oireita, niin en minä koskaan, tai muita elämän haasteita, niin en minä koskaan ajattele, että no Jumala nyt rankaisee mua ja tämäkin täytyy nyt läpi käydä. Vaan vaikka tarvitsisin ulkopuolista apua, niin kyllä minä silti heti käännyin Jumalan puoleen ja alan murtamaan niitä vihollisen suunnitelmia ja polkemaan niitä jalkojen alle ja käskemään niitä väistymään. Väisty sairaus Jeesuksen nimessä, sulla ei ole mitään oikeutta tuhota mun elämää. Amen, halleluja, ja niin edelleen, mistä milloinkin on kyse. Amen, halleluja. Sitten sanotaan, illan tultua, ja luin, mutta luen uudestaan, tuotiin hänen tykönsä monta riivattua. Hän ajoi henget ulos sanalla, ja kaikki sairaat hän paransi. Sanotaan yhdessä, kaikki sairaat hän paransi. Vielä, kaikki sairaat hän paransi. Kuvitellaanpa, että sinä olisit ollut tuona iltana siinä ryhmässä, sillä paikan päällä. Olisiko Jeesus tehnyt poikkeuksen sinun kohdalla? Ei, ei. No miksi hän tekisi poikkeuksen tänä iltana? Hän ei tee. Hän ei tee poikkeusta tänä iltana sinun kohdallasi. Koska Raamattu vakuuttaa, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Tänä iltana on se ilta, kun sinä saat vastaanottaa täydellisen, 100-prosenttisen fyysisen terveyden, vapauden, Kristuksessa Jeesuksessa. Miten se tapahtuu? Niin kuin täällä jo tuli esille, että Jeesuksen opetus, kun te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin sitten se on teille tuleva. Amen. No kuinka voimme uskoa sen saaneemme? Näkymättömässä maailmassa. Halleluja. Ja sitten se tulee. Mä kerron yhden esimerkin, olette varmaan kuullut tämän, mutta tämä on hyvin opettava ja valaiseva esimerkki. Vuosia sitten 80-luvulla sairastui vakavasti reumaan ja mulla oli isoja patteja jaloissa ja käsissä ja jouduin kulkemaan kainalosauvoilla ja Heinolan reumasairaalassa viisaat lääkärit sanoivat, että me ei voida auttaa, me voidaan leikata ja antaa kipulääkettä ja sillä tavalla, mutta varaudu siihen, että sinä istut pian pyörätuolissa ja loppuelämän, koska sinun suvussasi on reumaa ja sinä olet nyt vakavasti sairas. Ja niin minä tulen sitten kotiin ja minä otan minun Raamattuni. Ja minä alan ruokkimaan minun henkeäni Jumalan sanalla, puhumaan sitä itselleni. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja yhtenä keskiviikkona, oliko 5 yli vai 10 yli 1 iltapäivällä, niin mä tein tietoisen päätöksen, että nyt minä valitsen vastaan ottaa täydellisen terveyden. Kun se tuli reemaksi minulle, se asia. Se oli aikaisemmin ollut logos. Ja Piru sanoi, että monet ihmiset on parantunut sinun kokouksessa, mutta katsopas nyt sinä olet itse sairas. Ja sitten sanoi, että jos Jumala välittäisi sinusta, niin sormen napautus vain, tai vain yksi sana, ja sinä olisit täysin terve. Mutta niin kuin kuulimme, niin on olemassa tiettyjä hengellisiä lainalaisuuksia, joita me emme voi ohittaa. Ja tämä, mitä perkele puhui, niin se oli täyttä valhetta. Ja niin minä sitten päätin, että nyt minä olen terve näkymättömässä maailmassa ja on vain ajan kysymys, kun se manifestoituu. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Ja vielä Markuksen evankeliumin 11. luku sanoi, että jos joku puhuisi tälle vuorelle, tässä tapauksessa reumalle, nouse ja heittäydy mereen, lähde pois minun ruumiistani, eikä epäile sitä, mitä hän sanoo. Pelkkä ajatus ei riitä. Vaan mitä hän sanoo, vaan uskoo sen sydämessään, niin se hänelle tapahtuu.
sanotaan se yhdessä. Niin se hänelle tapahtuu. Ja kaverit tuli katsomaan mua ja lohduttamaan, että voi voi ja säälimään ja kiitos säälistä ja sympatiasta ja empatiasta, mutta ne ei oikeasti auta mua eikä paranna mua, vaikka ne on tärkeitä asioita. Ja mä kinkkasin kahdella kainalosauvalla keittämään niille kahvia ja sanoin, että mä oon parannettu, kiitos Jeesus, halleluja, mä oon parannettu, halleluja. Niin ne katsoi, että onkohan sulla lääkitys ihan kohdallaan. Että niin, jo, pitääkö sun nyt noin hurskas olla, että sormenpäistä vanhurskas tippuu, puuttuu vaan, että sädekehä näkyisi. Että niin, jos sä nyt oikeasti oot parannettu, niin miksi sä sitten kainalosauvoilla kävelet? Mutta niillä ei ollut sitä tietoa eikä ymmärrystä, mikä mulla oli, että se on tapahtunut ensin näkymättömässä maailmassa. Ja sitten niin meni muutama kuukausi. Itse asiassa mä kävin koko ajan vaan huonommaksi ja huonommaksi ja lääkärit oli huolissaan, mutta määrättiin niin kuin ohitusjonon kautta leikkaukseen. Ja sitten yhtenä yönä Jumalan kirkkaus ilmestyi mun vuoteen ylle. Ensi Herra herätti ja sitten oli Jumalan kirkkaus, pyhä henki. Siinä lahjapaperiin kääritty paketti, kaunis rusetti vielä ja mä kuulen audiaalisen äänen, kun Herra sanoi, että Matti, on muuten mahtavaa, kun Jumala kutsuu meitä nimeltä. Tämä on minun lahjani sinulle. Aamulla, kun aurinko nousee, sinä et koskaan enää tarvitse noita kainalosauvoja, sillä minä olen Herra sinun parantajasi. Vau! Wow. Ja mä levollisena nukahdin siihen uudestaan sitten ja sitten aamulla heräsin niin kun aurinko nousi ja kainalosauvat oli vieressä ja mietin, että mitä mä teen. Ensimmäinen ajatus oli, että mä kokeilen. Mutta sitten mä muistin, tai pyhä henki muistutti mua Jaakobin kirjasta ja sanoi, että joka epäilee, älköön sellainen ihminen luulko Jumalalta mitään saava. Sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Ne on kaksi eri raamatun paikkaa, mutta sama asia. Niin onneksi mulla oli tämä tieto. Jos mä olisin lähtenyt kokeilemaan, niin mä olisin menettänyt sen kaiken. Mutta mä päätin, että mä en kokeile. Makso, mitä maksoi. Ja voin sanoa Jumalan edessä ja sun edessä, että ne askeleet, kun mä nousin vuoteelta ja lähdin kävelemään sinne makuuhuoneen ovelle, niin ne oli niin kuin satojen naulojen päälle mä olisin astunut. Ja kun mä olin siinä ovella, niin silloin mulla meni pää ihan pimeäksi. Ja mä ajattelin niin kuin kivusta, että nyt mä pyörryn. Ja mä läksin niin kuin vähän tälleen menemään. Silloin silmäräpäyksessä Jumala paransi mut. Niin tiukalle meni. Halleluja. Enkä mä ole koskaan sen jälkeen tarvinnut kainalosauvoja. Joskus on vähän kävelykepillä hienostellut. Silmälasitkin mulla on ihan näön vuoksi. Silmälaseista muuten puheen ollen, niin aina kun me ollaan Juhan kanssa reissussa tuolla Aasiassa, niin on yksi tietty lentokenttä, niin Juha takuu varmasti hukkaa silmälasit sinne. Mä en muista, oliko se Abu Dhabi vai Abu Dhabi se on. Ja me välillä me mennään sitten kysymään löytötavaratoimistosta, että onko täällä sellaisia ja sellaisia laseja. Joo, en tiedä mikä juttu se on. Halleluja. Niin, on monta tapaa parantua. Yksi on tämän uskon kautta. Sitten toinen on tietenkin armolahjojen kautta, jolloin ei tarvitse edes omaa uskoa. Niin kuin Pietari ja Johannes kohtasi sen ramman miehen, niin sehän heilutti mukia. Anna lanttia. Antakaa lanttia, mä oon rampa ja mä pysty töihin. Pietari ja Johannes sanoi, että ei ole nyt kultaa ja hopeaa mukana, mutta mitä on, sitä annetaan. Jeesuksen nimessä nouse ja käy. Halleluja. Muistan yhden tytön, romaanitytön, joka tuotiin Nastolassa mun kokoukseen. Ja ne valitti sitä, kun oli auditoriossa parantumiskokous, että eihän tonne alas pääse eikä sieltä pääse ylös. Kaksi ihmistä talutti sitä nuorta romaanityttöä ja jalka oli kipsissä. Ja yksi Martti sanoi, että no, kun te vaan saatte sen sinne alas, niin kyllä se sieltä kävelee ylös. Ja mä ajattelin, että no helppoa se on sun sanoa. Mutta sitten saarnan jälkeen, niin se tyttö istui siinä etupenkissä. Jumala sanoi, että mene ja nosta tuo tyttö kävelemään. Ja mä menin ja sanoin, että kuule, mä en tunne sua, mä en tiedä sun nimeä, mä oon koskaan nähnyt sua.
mä en tiedä mikä sua vaivaa, mutta Jeesus Kristus parantaa sut tänään. Ja se purskahti itkemään ja sanoi, että kun mä olin opettanut uskosta ja parantumisesta, että voi miten mä haluaisin, mutta mulla ei ole sitä uskoa. Ja mä sanoin, että ei tarvitsekaan olla, että Jeesus parantaa sut. Ojensin kädet, ihan niin kuin Raamatussakin kerrotaan, että tarttui käteen ja nosti. Ja mä nostin sen kahdella kädellä ja sitten läksin tälleen viemään salin toiseen päähän ja sitten päästin irti ja se seurasi mua. Ja sitten mä sanoin, että no sähän seuraat mua. Ja sitten se käveli itse takaisin sinne omaan penkkiin. Halleluja. Ja seuraavana sunnuntaina hän oli sitten kokouksessa kertomassa, että lääkärit oli sanonut, että joku hermojuttu jaloissa, että ei pystytä leikkaamaan, että opettele vaan elämää sen kanssa. Mutta Jeesus oli eri mieltä. Halleluja! Jeesus oli eri mieltä. Halleluja! Eniten mua aina henkilökohtaisesti koskettaa semmoiset asiat, kun Jeesus parantaa lapsia. Kerran Pakistanissa oli semmoinen 7-vuotias pieni tyttö, pastorin tyttö, kuvan kaunis pieni tyttö ja oikein kauniisti puettu. Ja en muista, oliko Juha mukana. Joo, okei. Niin hänellä oli sitten 2 kasvainta kurkussa, eli molemmilla puolilla. Ja sitten jostain syystä oli sanottu, että niitä ei pysty leikkaamaan. Oliko rahaa pulaa vai mikä asia se oli, en tiedä sitä, mutta tilanne oli se, että odotettiin, että ne kasvaa ja sitten tyttö tukehtuu ja kuolee. Ja niin kävi, että siinä tilaisuudessa niin nämä kasvaimet sieltä kurkusta hävisi. Jeesus paransi. Ja kun sitten isä katsoo taskulampulla suuhun, niin se sekosi ihan täysin. Ihan täysin. Mä oon koskaan nähnyt kenenkään ihmisen tanssivan niin villisti, kun se isä lähti tanssimaan siinä ja sitten se pikkutyttö haki muakin tanssimaan. Me iloittiin ja riemuittiin siitä, mitä Jeesus tekee. Halleluja. Oli toinen 14-vuotias tyttö, joka niin kuin lipsahti lavalle äidin kanssa ne halusi tulla koskettamaan, vaikka emme ole tehnyt mitään kutsua. Ja oli tämmöinen niin kuin syntymästään mykkä. Ajattele, kun vauva syntyy, niin sitten sehän sanoo ensiksi, että ja niin pitääkin, ja se on hyvä. Mutta jos ei se sano mitään, niin äiti on heti huolissaan, että mitä nyt, ei kuulu mitään. Ja menee 14 vuotta, koskaan tyttö ei sano, että mulla on nälkä, tai mulla on jano. Ei sano, että äiti, mä rakastan sua. Äiti, mä haluun leluun, kun hän on mykkä. Mutta siinä tilaisuudessa sitten hän tuli esille ja mä lasken käden hänen päälle ja tämä mykkätyttö alkaa puhumaan. Ja kädet käy ihan hirveästi. Sanoja tulee, mutta kukaan ei ymmärrä, koska ei hän osannut muodostaa niitä sanoja. Mutta siitä hän sitten oppi puhumaan. Ja viimeksi kun mä olin Pakistanissa pitämässä crusadea, niin siellä oli 2 semmoista 18-20-vuotiaista nuorta naista, vaikea sanoa tarkkaa ikää, syntymästään kuuromykkiä. Niin lopussa, kun rukoiltiin sairaiden puolesta, niin molemmat parantui sisarukset. Ja se mua aina ihmetyttää, että jos sä oot kuuro, ja sä oot jossain siellä 10 000 ihmisen joukossa jossain perällä, ja sä et edes kuule, että mitä se mies julistaa. Sitten 1-2, sun korvat aukeaa ja suu aukeaa. Tämmönen on Jeesus. Halleluja. Halleluja. Jeesus on aivan mahtava. Halleluja. Kiitos Jeesus. Afrikassa oli yksi vanha mummo, niin kuin kunnioituksella sanottuna tämä mummonimi, mutta hän oli oikeasti vanha ja sokea. Ja sitten kun Herra avasi hänen silmät ja pyysin sen lavalle sitten ja sanoi, että mitä tuolla kaukana niin kuin lukee. Hän luki sen niin kuin pieni tyttö ja mä en edes silmälaseilla nähnyt, mitä siellä luki. Voisin kertoa teille pitkään kaikenlaisista ihmeistä, mitä Jumala on tehnyt. Ja Raamattu sanookin, että kertokaa kaikista hänen ihmeistään. Mun palvelustehtävä alussa mä olin hyvin arka kertomaan mistään ihmeistä, koska heti tuli kylmää vettä päälle, että onkohan totta. Mutta nyt mä voin sanoa, että lähde katsoa mukaan. Niin. Halleluja. Halleluja! Halleluja!
tämä on sinun iltasi. Halleluja. Kiitos Jeesus. Sinun iltasi vapautua. Kiitos Jeesus. Parantua. Hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. Mä en koskaan rukoile sillä tavalla, että Herra, jos on sinun tahtosi, koska mä tiedän sen, että se on hänen tahto. 101 se on hänen tahto. Se on hänen tahto. Jos me aletaan jossittelemaan, niin tervetuloa uudestaan seuraavaan tilaisuuteen. Mutta nyt, kun ei jossitella, niin sä voit uskossa ottaa sen vastaan. Mietipä sitä tilannetta, kun 10 spitaalista tuli kerran Jeesuksen luokse. Ja onko joku nähnyt spitaalisia? Okei, mä oon nähnyt Papua-Uudella-Kinealla ja viimeksi Intiassa monta spitaalista parantui meidän kruseedissa vuosi sitten joulukuussa. Ja niitä haastateltiin ja kuvattiin. Niin kun 10 spitaalista tuli Jeesuksen luokse, joltain puuttuu nenä, joltain sormis, ne on aika ikäviä niin kuin nähdä, joltakin ehkä korva oli lähtenyt ja joltakin ehkä jalkaterä tai jotain mätänemässä ja tällaista, tai epämuodostunut. Niin ne lähti fyysisesti muuttumattomana pois siitä Jeesuksen kokouksesta. Jos siinä olisi ollut suomalaisia, anteeksi nyt suomalaiset, mutta kun mulla on suomen ja ruotsin passi, niin mä uskallan sanoa tämän. Että jos oikein suututte, niin sitten mä karkaan Ruotsiin. Kun mä oon kahden maan kansalainen, joo. Niin jos siinä olisi ollut tämmöisiä kriittisiä ihmisiä, tämä oli leikkiä, te olette uskon ihmisiä, niin ne olisi sanonut, että eihän siinä mitään tapahtunut. Eihän siinä mitään muutosta tapahtunut. Jeesus sanoi, että menkää ja näyttäkää itsenne papeille, että ovella temppu, että pääsi eroon niistä. Joo, ja ne ajattelivat, että eihän siinä kukaan parantunut. Mutta ne lähti uskossa. Ne usko siihen, mitä Jeesus sanoi. Ja Raamattu sanoi, että matkan varrella he parantuivat. Ei kerrota, miten pitkä se matka oli. Oliko 2 tuntia vai oliko 2 vuorokautta. Matkaa oli kuitenkin ja jalan mentiin. Niin vaikka et heti silmänräpäyksessä näkisi sitä ihmettä, niin sä voit silti uskossa omistaa se. Kiitos Jeesus, mä oon tänä iltana parannettu. Halleluja! Mä oon tänä iltana parannettu. Mun ongelmat on ratkaistu tänä iltana Jeesuksen nimessä. Amen. Evankeliumi ei ole vain, että me selviämme päivästä toiseen jotenkuten. Evankeliumi on voittosanoma. Se on sitä, että me saadaan elää voitosta voittoon. Halleluja! Voitot tulee sun elämään. Jeesuksen nimessä mä puhun voittoja sun elämä. Mä puhun menestystä sun elämä ja rohkeasti, vaikka sanoisitte menestysteologiksi. Kuka muuten haluaa menestyä? No niin, me kaikki halutaan menestyä. Menesty Jeesuksen nimessä, parannu Jeesuksen nimessä. Onnistu kaikessa, mitä teet Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. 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 Kun pääset kotiin, niin me peili eteen ja ala puhua itsellesi. Mä oon Jumalan vanhurskas. Mä oon voittaja. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Maljani on ylitse vuotavainen. Hallelujaa. Perkele on alistettu minun jalkojeni alle. Hallelujaa. Hallelujaa. Puhu elämääsi voittoa. Puhu tulevaisuutta. Amen. Siinä mitä me puhumme, siinä on valtava merkitys. Ei ole samantekevää, mitä me ajattelemme tai puhumme. Kun Raamattu on sanonut, että me opettelisimme hallitsemaan jopa meidän ajatusmaailmaa. Ja se on mahdollista. Heti kun tulee joku negatiivinen ajatus, niin laita pois se. Sä tiedät, että se ei ole Jumalasta. Jumala ei anna sun päähän mitään ikäviä asioita naapurista. Ei, vaan se sanoo, että käännä kaikki parhain päin ja siunaa kaikkia, jopa vihamiehiä. Oh, halleluja. Mitä sä haluat, että Jeesus tekee sulle tänä iltana? Ootko sä miettinyt sen nyt valmiiksi? Mihin kysymykseen Jeesus saa vastata sinulle? Minä tahdon. Wow. Mä tiedän, mitä mä tahdon. Alleluja. Mutta tiedätkö sinä, mitä sinä tahdot? Taivas on valmis. Jeesus on valmis.
odottaa sinun kysymystä. Oletko sinä valmis sanomaan sen? Ja valmis kuulemaan, kun hän sanoo, minä tahdon. Tapahtukoon sinulle sydämesi halajamisen mukaan, niin kuin on kirjoitettu. Ehkä sä tarvit työpaikan tai puolison tai onko pariskunta, kuka tarvitsee lapsen tai onko jotain asioita rempallaan. Jumalan kanssa on kaikki mahdollista. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aivan mahtavaa. Kiitos Jeesus. Nosta seisomaan ja kiitetään. Ala kiittää siitä, mitä sun sydän halaja. Kofara vespere de quarada la paspitora pa quattara pa frodia. Korada la pasporada froshikoda kalabas parada frodia. Utsakaata mulle vettä. Kodala paspitora pasparada frodia. Rukoile vaan ääneen. Kabarashikoda la pa frodia. Anna Herran kuulla sinun äänesi. Kabaradista parada la frodia. Shikirile veredele beterebe seketele be frodia. Oroboskoda la batarabas froshikanda la batarabas frodia. Puhu vaan rohkeasti kielillä. Kinja shikorada la Parada kishimara da ke fali shimale ke de de ke fali ti shipa parada ke fale ke de ke fali ti shede de ke fale parada de ke ho fali ti shimale te fati ti kili ti kimma pale ke fali ti robo sporo do lo botara ma spada kalaba fredia spirili patereme fentereme spenteria halleluja oh halleluja halleluja ylistys Jumalalle, halleluja. Ylistys Jumalalle, Isä, me palvomme ja ylistämme sinua. O Jeesus, ei ole ketään niin kuin sinä. Sinä annoit henkesi meidän edestämme, halleluja. Kiitos Isä, että tämä on ihmeiden ilta, halleluja. Kiitos, että sinä sanot meille tänä iltana, minä tahdon, halleluja. O Rebeke Shipodala Mantoria, O Robofrodista Brada Frasia. Jeesuksen nimessä parannu. Jeesuksen nimessä tule terveeksi tänä iltana. Selkä sairaus lähde Jeesuksen nimestä. Polvi ja lonkka kipu lähde Jeesuksen nimestä. Syöpä lähde Jeesuksen nimessä. Migreeni, minä käsken sinua väistymään Jeesuksen nimessä. Vatsakipu lähde. Diabetes lähde Jeesuksen nimessä. Reuma lähde Jeesuksen nimessä. Parannu Jeesuksen nimessä. Parannu mielen alueella Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä, että sinä olet antanut meille selvän mielen. Halleluja. Kindala ma tambonele shikondala batoria. Kundala ba fraishikondala ba frodia. Kiitos Isä, että kaikki meidän sairaudet ja raihnaudet ja synnit on viety ristille. Halleluja. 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 Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Onelefredia. Kohta kerätään uhri, mutta ennen sitä, sä, sisar siinä, sä, saanko rukoilla sun puolesta? Just nyt, niin. Joo, tule. Gofrobofrodia. Ollaan rukouksessa. Jumalan henki liikkuu tälle. Robofrodia. Gofrobofrodia. Seiso siinä. Mä en tunne sua. En ole koskaan nähnyt sua. En ainakaan muista. Mutta Jumala koskettaa sua tänä iltana. Ootko sä valmis? Haluksä? Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Saadaanko pastorin puolesta rukoilla? Kiitos Jeesus. Ojentakaa kädet, siunataan pastoria. Halleluja. Kiitos Jeesus.
Auttakaa ylös. Se tarvii lisää. Ylös, ylös, ylös. Auta Juha. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Mikä ei ole sen parempaa kuin pastorit täyttyy. Oh Jeesus, halleluja! Oh halleluja. Gufrovos porodele frendiana. Kiitos Jeesus. Kaksi miestä nostakaa ylös. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ei me näin vähällä päästetä. Halleluja, halleluja. Oh, Eero tekee uutta tässä seurakunnassa. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Oh, me tarvitaan iloa. Halleluja. Oh, rabafrodja. Halleluja. Tuohan kameramies tänne, että saadaan siunata sua. Jeesuksen nimessä. Tänne vaan rohkeasti. Halleluja. Gofrobofrodia. Nyt on iso mies. Reijo tuu auttaa kanssa. Shivarele ketorabafrodia. Onko se janonen? Ootko valmis? Haluutko? Haluutko paljon? Oho. Halleluja. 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 Isot miehet menee. Hei, otas vähän. Halleluja. Miltä tuntuu? Tuli noin humaus. Mikä ihmeen humaus? Pyhän Hengen humaus. Halleluja. Sieltä tulee, kun humaus tulee. Halleluja. Taivas antaa vähän förskottia. Joo. Jumala on hyvä meille, niin eiköhän me anneta kiitosuhri Jumalalle. Sitten jatketaan rukouspalvelussa. Ja Raamattu lupaa, että joka runsaasti kylvää, saa runsaasti niittää. Halleluja. Ja anna mitä sun sydän haluaa antaa. Kiitos Jeesus. Halleluja. Onko siellä oikein iloa? Joo, joo. Joo, hei. Mitä on tapahtunut? Tuntuuko hyvälle? Jotain ihmeellistä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ei pysy penkissä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Et ole koskaan enää sama. Et ole koskaan enää sama tämä. Joo, hyvä. Halleluja. Tuu sä, rukoillaan sun puolesta. Kiitos Jeesus. Halleluja. Mitä sä tarvit? Kiitos Jeesus. Ei kaatuminen ole se juttu. Joo, okei. Okay. Kiitos Jeesus, että kosketat ja parannat. Halleluja. Pysy pystyssä Jeesuksen nimessä ja parannu. Amen. That's it. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos taivaan Isä, että me saadaan siunata uhri, joka on kerätty edellisessä tilaisuudessa ja tässä. Ja siunata myöskin kaikki ne, jotka ovat tähän näihin osallistuneet. Amen. Halleluja. Otitko sä varas lähdön vai? Ruukoilen mä. Joo. No niin, seiso tässä kohdassa. Tässä kohdassa, joo. Ei kun siinä just silleen. Ei kun tossa kohdassa, siinä niin. Se on tarkkaa. Siinä on just virta. No niin. Aamen. Hyvä. No niin, riittikö? Kiitos Jeesus. Joo. Tehdään sillä tavalla, että nostaa vielä kerran seisomaan. Ja kenellä on sairaus, niin
joo, älä nosta kättä, vaan laita sun käsi, jos mahdollista, sen sairaan paikan kohdalle, ja sitten toisen käden voit nostaa vähän niin kuin anteeniksi ylöspäin. Ja tai sitten voit vaan nostaa käden, jos et halua panna toista kättä sairaan paikan päälle, ja me rukoillaan. Ja nyt rukoillaan uskorukous. Ei rukoilla, että Herra, jos parannat, vaan me rukoillaan, että kiitos, että parannat mut. Ja sun pitää sanoa, oho, siellä meni taas. Sun pitää sanoa ääneen, että mun perässä, kiitos Jeesus, että tänä iltana sinä olet Herra minun parantajani. Minä sanoudun irti kaikista sairauksista ja kaikista raihnauksista. Jeesus, sinä olet vienyt ne ristille ja minä haluan näistä eroon tänä iltana. Kiitos Isä, että Jeesus on minun parantaja tänä iltana, tässä ja nyt. Ja minä vastaanotan täydellisen terveyden ja annan siitä sinulle kunnian ja kiitoksen. Halleluja! No niin, nyt kiitetään Herra. Aproshi kedelebe frodia. Kodala bakatoraba frodia. Isä, kiitos. Jeesuksen nimessä minä julistan terveyttä. Isä, Jeesuksen nimessä minä julistan vapautta. Kaikista perkeleen kaaleista, kaikista sairauksista. Jeesuksen nimessä nyt, halleluja. Ho rebeke shikodala bataraba frodia. Kodala basparadala bafrodia. Kabrada froshi. Kadapa frodia. Joskus me saadaan tuntea, mutta tämä ei ole tunnekysymys, vaan tämä on uskon kysymys. Nyt tsekkaa sun, jos sulla on sen, että pystyt tarkistamaan, että onko sulla kipua vielä, tai jos ei jalka toimi, niin toimiiko. Kiireesti tarkista. Tee mitä et voinut koskaan aikaisemmin tehdä. Gofrobo frodia. Shikolabator. Gofrobo fro. Tuu evy tänne parantumaan. Gofrobo frodia. Kishkilibitoroto frodia. Kiitä vaan Herraa, kiitä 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 Herraa, halleluja, parantuminen tänä iltana Jeesuksen nimessä, tässä ja nyt, Jeesuksen nimessä, tässä ja nyt, Jeesuksen nimessä, tule täysin terveeksi ja vapaaksi, kiitos Jeesus, halleluja. Halleluja. Sä sieltä lajesta. Mä rukoilen sun puolesta. Tule. No niin, sillä välin tsekatkaa, mitä teille on tapahtunut. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Onko se okei rukoilla sun puolesta? Joo, kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Joo, kiitos Jeesus. Joo. Hyvä. Ei mä vielä sua päästä. Ota mua kädestä kiinni. Kosketa Jeesus, kiitos Jeesus. Joo, kiitos Jeesus. Joo, auttakaa ylös. Joo, auttakaa ylös, kaksi miestä tarvii. Kiitos Jeesus. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Ihan hyvältä. Oh, halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kofropofrodia. Onko joku, joka haluaa todistaa, että tänä iltana sä oot kokenut jonkun parantumisen? Kiitos Jeesus. Semmoinen, mikä voidaan todeta heti. Säko, mikä? No niin, tuu tänne sitten. Kiitos Jeesus. Että oikein lonkka parempi. Mikäs vika siinä on ollut? Koko äijän. Mulla on se luustosairaus. Luustosairaus tai lihassairaus. Jaha, täällä on lääkäri paikalla. Onko näin, että voi lihassairauteen kuolla? Ei osaa sanoa. No, vaikea sanoa tutkimatta. Okei, no mutta Jeesus on täällä. Pystytkö sä tee jotain, mitä et pystynyt ennen tekemään? No niin, vähän parempi. No niin, siitä se on lähtenyt käyntiin sitten. Oletko sä valmis siellä? Parannu Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ei muuta kuin kiitä terveydestä vaan. Oliko joku muu? Mä tiedän, että suomalaiset on hirveän arkoja.
Onko joku muu, joka voi antaa todistuksen? No niin, annat sitten toisella kertaa, kun on parempi hetki sulle. Haluat ehkä vähän varmistua asiasta. Ei me suoka päästetä, niin vaan. Kiitos Jeesus. Halleluja. Joo, nyt alat puhua kielillä sitten. Shikadalapakatar, ala puhu. Guvrobo shikudilibitoraba, puhu vaan. Shikidala, puhu. Shiparadalabataraparada frodia. Kiitos Jeesus, jatka puhumista. Koshikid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 
No niin, sähän puhut kielillä, hyvä. Amen, hyvä. Alleluja. Kiitos Jeesus. Jaha, lähdetäänkö kotiin? Joo. Uurissa on varmaan niin paljon rahaa, että Kallella menee koko yö laskiessani. Kiitos Jeesus. No, mutta niin, tehdään nyt silleen sitten, että jos joku haluaa, että sun puolesta vielä rukoillaan, niin mä voin rukoilla. Mutta muista se, että kaatuminen ei ole se, niin kuin se juttu. Että niin, toiset kaatuu, toiset ei vaan. Mutta mielellään rukoilen, niin voitte tehdä vaikka tähän jonoon ja mä siitä otan sitten.